Hei lapset! Täytän tänään 21 vuotta, joten tervetuloa mun synttäreille. Mä itsellä on parhaat vaatteet päällä ja näin Joo, tervetuloa mun synttärikutsuille. Let's mennään pojat! Ai, katsokaa! Se on ainut vieras, joka tuli mun synttäreille. Eli tosi iso nipsu. Noin nipsu. Annapas lahjat tänne näin. Ei mulla oo MTN vitun lahjoja. Ja miten niin sulle ei ole? Baba boy. Joo, joten valitettavasti iso nipsu joutui lähtemään yllättäen pois, mut sillä oli kuitenkin taskussa pari markkaa, niin en jäänyt tänne synttärinkään ilman lahjoja. Mut joo, meitsi on nyt 21 ja synttäribileet alkaa tästä, että meitsi lähtee nyt, heippa kaikille.